nopeasti ruotsalainen Ekestol Jonsson tulee tuo paineen alta, syöttää Palvelle. Palve ajaa keskelle, sieltä ranteella maali! Oula Palve kiskaisee tämän ottelun avausmaalin ja sieltä Tepsi 1-0 vierasjohtoon. Ja se on äärimmäisen arvokas vierasmaali, avausmaali tähän kärkikamppailuun. Oula Palve tekee kauden kymmenennensä ja kohentelee jälleen asemiaan liigan maalitilaston aivan siellä terävimmässä kärjessä. Pieni 8-pelin maaliton putki oli tässä alla, mutta nyt taitavasti Palve viimeistelee. Tulee siitä keskelle, on tilaa yllättävän paljon ja ranteella nyt tuo kiekko Veini Vehviläisen tunnelista sisään. Katsotaan vielä tästä, onko siinä juuri joku ratkaiseva liike edessä vai pomppiiko se tuosta lopulta jopa Ikosen kärppäpelaajan kautta vähän, mutta näytti helpolta, mutta siinä voi tietenkin pieni pomppu matkalla olla. Yhtä kaikki Oula Palve laukoo ranteella Turun Palloseuran 1-0 vierasjohtoon. Aloittaja, kun lasketaan näitä vakituisemmin aloituksia. Kaivaneita pelaa. Oi, oi, oi! Simo suoralta keskialueelta! Ja mitä tekee Veini Vehviläinen? Mitä tekee Leijonissa kahteen otteluun 2-0 peliäkin torjunut Veini Vehviläinen? Nyt on kauden erikoisin osuma. TPS 2-0 johtoon. Ja Vehviläisen illan alku on ollut todella haastava jo ennen tätä. Hyvin vähän laukauksia, mutta ne vedot, jotka ovat olleet vaarallisia. Tämä ei ole vaarallinen. Se on Simon Suorannan supaisu Heskan mailan kautta. Ja katsokaa, oi, näitä harvoin näkee. Mutta TPS 2-0 vierasjohtoon. Tämä nyt kuva kertoo tästä maalista kaiken. Sitä enempää tarvitse vatvoa. Vähän jää taakse. Syöttö Kärppien 2-1 on tulossa. Leskinen mukanaan Koblicek. Rade Koblicek ja maali! Sieltä tulee kotijoukkue kavennus. Se on Salaman nopea kääntö. Kaksi raitin hyökkääjää vauhtiin. Ville Leskinen tarjoaa Rade Koblicek. 1-2. Siinä ei kauaa nokka tuhise, kun sieltä puolustus siniseltä sarjajohtaja kääntää. Tähän tapaan Koblicek mukaan ja Leskinen tuo rauhallisesti alueelle ja sitten syöttö Koblicekille, suoraviivainen ajo maalille ja siitä etukulmasta Virrosen hanskakäden puolelta sisään. Koblicekille kauden neljäs osuma ja tilanne kaventuu. Nyt maalin ero 1-2. Sikon hyökkäysalueelle kasaan. Kivihalme levittää Heskalle. Heskan laukaus ja maaliin menee! John Heska liikkuva taakse viivalta ja tykki kumahtaa ja tasoittaa pelin 2-2. Osuiko siinä Joe Piskulaan TPS-puolustajaa vielä matkalla ja otti vähän kimmoketta korkeammalle, mutta yhtä kaikki John Heskan komea kumautus ja peli on 2-2. Kivihalmeen levitys ja sieltä Heskan laukaus. Ja ei se taida siinä Piskulaan osua. Piskula vasemman kätensä ojentaa. Ja osuuko? Meneekö se Piskulan hanskan kautta vähän niin kuin yläpesään lopulta, kun Tirronen ei sitä saa myöskään torjuttua? Jos osuu Piskulaan, niin aika erikoinen suoritus puolustajalta tällä kertaa. Mutta pelinkiä. Tänään todella murheellinen avauserä, mutta sen jälkeen luukut kiinni. Nyt tulee Ikonen, sitten taustalta 3-2 ja se on Jasper Lindstedt. Se on Jasper Lindstedt, kun oma koira puraisee. Kuinkas muutenkaan? Jasper Lindstedt latoo kiekon ylähyllylle Jasse Ikosen syötöstä. Ja näin on Kärpät kääntänyt illan ja on nyt 3-2 johtoasemassa. Jasper Lindstedt ja taatusti maistuu. Hekee niin sanotusti sitä kuuluisaa namiskuukkelia. Vaikea syyskausi ja nyt vanhaa seuraa vastaan. 5 minuuttia ennen loppua, 3-2. Upea avaus lähtee sieltä omista, onko se Heska, joka avasi, ja sitten Ikonen ja Jasper Lindstedt. Se kääntyy nopeasti kunnon kääntyäkseen. Sanoa, että sarjajohtajan todellinen hauiksen näyttö
nousta siitä tilanteesta, mikä avauserä oli. Vielä 3-2 kotivoittoon, laadukasta, erinomaista vierasjoukkuetta TPS:ää vastaan.